heittämään Topi Parviainen. Tänään jo yli 64 metriä. Sekä 13- että 12-vuotiaiden Suomen ennätys. Ja nyt sitten 5. heitto. Nyt lähtee jälleen ja nyt on muuten pitkä heitto jälleen ja se on muuten 65 metriä saattaa jopa olla. Lähtipä räväkästi jälleen tuo kaari. Katsotaan mitä se Aki sinne mittaa tulokseksi. No, mitä Allut? Nyt kireille se kunnolla, että on suorassa ja... 66-33 eli pari metriä tulee jälleen Suomen ennätykseen lisää. Topi Parviainen, Tuovuvuoren uudet, aivan hurja heitto.